Hei ja tervetuloa Palvelupolku-podcastin pariin. Tässä jaksossa sukellamme pääsynhallintaprosessiin, joka toimii usein taustalla huomaamattomasti, mutta joka on kriittinen jokaiselle käyttäjälle, järjestelmälle ja palvelulle. Puhutaan siitä, miten käyttöoikeuksia hallitaan niin, että työ onnistuu, mutta tietoturva säilyy. Puhujina tälläkin kertaa Pekka Vihavainen ja Lari Peltoniemi. Moi Lari. Terve taas. Ennen kuin sukelletaan tähän itse prosessiin, niin aloitetaan käytännön näkökulmasta. Miten pääsynhallinta näkyy tavallisen loppukäyttäjän arjessa ja mikä on se konkreettisin hyöty, jonka käyttäjä saa, vaikka tätä prosessia ei tulisi välttämättä itse ajatelleeksi? Tehdäkseen töitä, niin tarvitsee pääsyn niihin työvälineisiin, joilla töitä tehdään. Ja se konkreettisin asia on saada sellaiset käyttöoikeudet, joilla töistä suoriutuu ja mielellään kohtuullisen helposti ja yksinkertaisesti, jotta ei tarvitse käyttää hirveästi aikaa siihen asian tekemiseen ja käynnistämiseen, ja sitten toisaalta ne käyttöoikeudetkin soisi tulevan mahdollisimman nopeasti. Itsellä ainakin oletusarvoisesti niin kuin siinä kohtaa, kun käyttöoikeuksia tilataan, niin siellä on paitsi henkilö odottamassa niitä töitä tehdäkseen, mutta myöskin joku opastaja vieressä odottamassa sitä, että käyttöoikeudet saadaan, niin mielestäni ne tulisi antaa sitten mahdollisimman nopeasti tämä skenaario huomioiden, jotta hukkaa ei syntyisi sitten niiden odottamisesta. Jos vielä katsotaan tätä määritelmää tätä pääsyn hallinnasta, niin sen ydinhän on se tavallaan, että mitkä ovat käyttäjällä nämä niin kuin minimioikeudet, millä hän pystyy työnsä tekemään. Eikö tämä ollut tämä määritelmä vähän tämän tyylinen tässä, että katsotaan, että mitä hän tarvitsee töiden tekemiseen, että mitään ylimääräisiä ei anneta. Kyllä, nämä käyttöoikeudet kohdistuvat aina johonkin palveluun, ja jos miettii sen kyseisen palvelun tietoturvallisuuden näkökulmasta, niin on hyvin raju yleistys antaa kaikille käyttäjille kaikki oikeudet kaikkeen. Joissakin palveluissa tietosisältö on sen verran yksinkertaista ja pientä, että se toimii niinkin, mutta lähtökohtaisesti tarvitaan ihan järjestelmä- ja palvelukohtaisesti tämmöiset kyseisen henkilön käyttäjän rooliin liittyvät oikeudet. Eli se, kun mietitään pääsyä, niin se jakaantuu ainakin kahteen osaan, että ylipäätään pääsee sinne järjestelmään ja sitten se, että mitä siellä järjestelmässä ja palvelussa näkee, niin molempia tarvitaan, ja tämä tiedon minimointi tähän käyttötarkoitukseen on olennainen osa tietoturvallisuutta. Onko sun mielestä pääsynhallintaorganisaatioissa enemmän tämmöinen niin kuin turvaelementti vai työn mahdollistaja? Mun mielestä se on ensisijaisesti työn mahdollistaja. Ensimmäinen haaste organisaatioissa on se, että ihmiset saisivat ylipäätänsä nämä oikeudet työvälineisiin. Se on se ensimmäinen asia, mikä pitää ratkaista, mutta tietenkin sitten se, että kuinka se tehdään, niin siinä se tietoturvallisuus tulee sitten heti kakkosena ja on kiinteä osa käyttöoikeuksien hallinta. Niin, sehän on tosiaan tärkeä asia just siinä mielessä, että henkilö saa pääsyt ja näkyvyydet niihin paikkoihin, mihin hän tarvitsee ne. Että jos tämmöistä pääsyn hallintaa ei ole toteutettu kunnolla tai tämä prosessi tai tämä niin kuin ei toimi, niin sehän on tietenkin kovin ikävää, jos semmoinen henkilö, jonka ei tarvitsisi nähdä vaikka jotain talouteen liittyviä asioita tai johdon asioita, niin vahingossa sitten näkeekin tämmöisiä. Että nämä on tietysti aina hyvin ikäviä tilanteita, joskin uutisista saa välillä lukea, että näitäkin on käynyt. Jos lähdetään liikkeelle tästä elinkaaresta, eli mitä tapahtuu kulisseissa, niin avaisitko jonkun käytännön esimerkin, mitä tapahtuu silloin, kun uusi työntekijä aloittaa ja tarvitsee ensimmäiset käyttöoikeutensa? Pääsynhallintahan on alkanut ennen kuin käyttäjä tulee taloon, koska on pitänyt miettiä organisaation näkökulmasta se, että millä tavalla käyttöoikeuksia uudelle käyttäjille haetaan, ja se on niin kuin koko organisaation näkökulma pitää olla mietittynä, ja sitten sen pitäisi vielä toteutua vielä yksittäisissä palveluissa, että mitenkä tähän järjestelmään haetaan käyttöoikeuksia. Mielellään ne järjestelmäkohtaiset käyttöoikeudet haetaan jollain systemaattisella logiikalla, ettei ole sillä tavalla, että jokainen palvelu keksii itse omat tapansa, millä niitä käyttöoikeuksia haetaan. Ja tietenkin on tehokasta, ja organisaatiot ovat tällä hetkellä jo siinä tilanteessa, että kun uudelle käyttäjälle tilataan ylipäätään käyttäjätunnus, niin hän saa tietyn joukon käyttäjäoikeuksia jo valmiiksi sillä, että niitä ei tarvitse erikseen hakea, kuten esimerkiksi pääsyn tiettyyn kohtaan intranettiä tai
pääsyn omaan henkilökohtaiseen sähköpostiin. Tämä on osa pääsyn hallintaa, mutta mielestäni suurin osa asiaa, joka tarvitsee miettimistä, on se, että tämän lisäksi tulevat käyttöoikeudet, jotka ovat palvelukohtaisia. Ja siihen tarvitaan sitten systematiikkaa ja kanavia, jolla tavalla näitä käyttöoikeuksia haetaan, ja se vaihtelee sitten organisaatiokohtaisesti, minkälaisia lähestymistapoja on tehty ja minkälaisia työvälineitä on käytössä. Tässä pääsyn hallinnassa puhutaan useasti myös erittäin paljon tämmöisestä, kun on roolipohjainen pääsyn hallinta. Eli kuvataan tavallaan se, että mitä rooleja yrityksessä on ja määritetään sitten näille rooleille, mihinkä heidän kuuluu päästä. Täydellisessä maailmassa kuulostaa niin kuin aivan täydellisiltä ajatukselta, mutta sä kun oot näitäkin asioita paljon tehnyt, pystyykö pääsyn hallinta toimimaan täysin roolipohjaisesti? Että onko mahdollista kuvata nämä roolit ja niiden tarvitsemat pääsyt niin täydellisesti, että mitään ei tarvitse säätää siihen sen lisäksi? Olen tuosta keskustellut tuosta roolipohjaisuudesta ja sen aina tietoturva heittää sieltä tai identiteetin hallinnan asiantuntijat, että nyt tarvittaisiin roolipohjaisuutta. Ja mä näkisin kokemukseni perusteella sen roolipohjaisuuden kahdella eri tasolla. Ensimmäinen asia on idea siitä, että meillä on organisaatiossa tiettyjä työtehtäviä, jotka ovat rooleja. Ja ihmiset niin kuin tullessaan organisaatioon, heistä tulee esimerkiksi kunnossapidon asiantuntija. Ja tällä tavalla tämmöisen organisaatiokohtaisen roolin perusteella hänelle voitaisiin antaa sitten ne pääsyt, mitä kunnossapitohenkilö tarvitsee esimerkiksi. Näin, että jos organisaatiossa on 2000 kunnossapito ammattilaista ja henkilöä, niin niistä niin kuin silloin voidaan päästä sille tarkkuustasolle, että 2/3 kyseisen henkilön tarvitsemista oikeuksista voitaisiin periaatteessa periyttää tämän roolin kautta. Mutta tämmöisessäkin tilanteessa niin sitten kaikki markkina- ja asiakkuuskohtaiset vaihtoehdot ovat sellaisia, että sitten täytyy kuitenkin tehdä ja tapauskohtaista harkintaa. Toinen asia, mitä mä ymmärrän roolipohjaisuudella ja ottaisin sen oikeasti käytännössä enemmän siltä kannalta, on se, että kyseisessä palvelussa on erinäköisiä rooleja ja se kyseisen palvelun sisäinen sisältö pitää jakaa. Ja tämähän on tarkemman tason jaottelu kuin tämmöinen koko organisaatio ja henkilösuhteisen järjestelmiin. Ja tämmöinen niin kuin järjestelmän sisäinen roolipohjainen asetelma on taas ihan arkipäivää ja semmoista tarvitaan ehdottomasti. Ja organisaatiossa niin en pidättelisi hengitystä tuon roolipohjaisuuden kannalta, vaikka se on niin kuin hyvä idea, koska se tarvitsee niin paljon yksityiskohtia, koska se usein niin kuin kaatuu siihen kompleksisuuteensa. Esimerkiksi meidän omalla IT-alalla ja IT-palveluissa, niin jokaisen henkilön tehtävät ovat erilaisia, jolloin jokainen henkilö tarvitsee sitten kuitenkin viime kädessä ne omat, ainakin viimeiset oikeutensa, eikä niitä pysty periyttämään tietyn roolin perusteella. Näin oman kokemukseni perusteella 20 vuoden aikana. Joo, mä oon itsekin ollut tässä, mulla tässä itselleni tästä pääsynhallinta niin prosessista ei ollut tosiaan niin ihan kauheasti kokemusta, mutta siitä mistä olen, niin olen ollut tietenkin tämän prosessin käyttäjä. Ja ainakin omakohtainen kokemukseni on sellainen, että tämmöisillä niin rooleilla pystytään iso osa kyllä niin hoitamaan näistä pääsyoikeuksista. Sanotaan nyt vaikka se 90-95%, mutta kyllä siihen aina tulee niin pikkusen jotain lisää, mitä tarvitaan. Mutta jos nämä asiat on kunnolla mietitty, niin eipä se ole sitten muuta kuin naksuttelee tilausportaalista, vaan tilausta menemään ja anoo oikeuksia kaikessa yksinkertaisuudessa. Jos mietitään vielä tätä prosessia, tai niin me mietitään, kun tämä jakso on vähän niin kuin tästä prosessista, niin oletko huomannut, että onko tämmöisiä yleisiä pullonkauloja tässä pääsynhallinnan prosessissa? Ja tuo jatkokysymys tähän vielä, että miten niitä pystyttäisiin tarkistelemaan ja korjaamaan? Organisaatioissa tämäkin aihepiiri on mielestäni kaipaa yleisesti ottaen vielä aika paljon huomiota. Kyllähän ISO 27001 vaatii sitä, että tämä asia olisi pitänyt hoitaa jo kuntoon, mutta organisaatiossa edelleenkin se, että millä tavalla käyttöoikeuksia haetaan ja tehdäänkö se sillä tavalla, että se on käyttäjälle järkevä ja mielekäs, niin siinä on vielä paljon tekemistä. Ensimmäisiä asioita mun mielestä on se, että mitä käyttäjältä voi olettaa, että hän tietää, koska asiat voi tehdä helpoksi joko käyttäjälle tai sitten IT-organisaatiolle. Ääriesimerkkinä, tästä on jo hieman aikaa, mutta eräs organisaation tapa hakea käyttöoikeuksia oli sitä, että taloushallinnon ohjelman päälle oli rakennettu
jokainen järjestelmän ja sen kaikki käyttöoikeudet. Ja ensimmäisenä päivänä, kun käyttäjä tuli organisaatioon, niin hänelle läväytettiin kaikki 300 järjestelmän kaikki oikeudet periaatteella, valitse tästä. Ja jokainen voi hyvin kuvitella, kuinka mahdoton tehtävä kyseinen valita sieltä oikean järjestelmät ja niiden oikeat oikeudet, niin se on mahdoton sekä käyttäjälle että hänen esimiehelleen. Ja tässä kohtaa asiat on tehty helpoksi IT:lle, mutta vaikeaksi käyttäjälle. Toinen tämmöinen mun mielestä hyvä käytäntö on tosiaan miettiä siitä, että minkälaisia käyttöoikeuksia voidaan periyttää jo sen HR-datan perusteella, jotta niitä ei tarvitse erikseen hakea. Ja toinen on sitten mun mielestä ihan hyvä periaate, että kertoa käyttäjille, mitä palveluita on olemassa ja yksinkertaisesti kertoa, että kerro mitä aiot tässä järjestelmässä tehdä ja miksi. Niin sitten sen perusteella sitten järjestelmää tunteva asiantuntija, joka tuntee sen roolipohjaisuuden ja konfiguraatiot, niin pystyy sitten käyttämään sen käyttäjäkohtaisen 30 sekuntia aikaa miettiessään, että mitä tämä tarkoittaa. Ja se on niin huomattavasti ketterin ja ohuin ja kevyin ja liinein ratkaisu tilanteessa. Kun miettii tätä pääsyhallintaa, niin mulla tulee vähän niin kuin mieleen sellainen, että tämä menee ehkä pikkusen käsi kädessä jotenkin niin kuin näiden palvelupyyntöjen kanssa. Siinä mielessä, että jos mietitään, että yrityksessä aloittaa uusi työntekijä, niin pääsynhallinnalla hänelle järjestetään sellaiset käyttöoikeudet, että pystyy töitä tekemään. Ja sitten tämän palvelupyyntö, eli Service Request Management-prosessin kautta tilataan esimerkiksi työvälineet. Ja kyllä mä ainakin ajattelen sillä tavalla, että kun mä tuun uutena työntekijänä firmaan töihin, niin kyllä musta niin kuin tuntuu kivemmalta aloittaa, kun mulla on työvälineet odottamassa ja ainakin sellaiset käyttöoikeudet, millä mä nyt pystyn ainakin aloittamaan ne duunini. Tämä on erittäin hyvä käyttötapaus, koska näinhän sen pitäisi olla, että kun me tullaan töihin uutena työntekijänä, niin meitä odottaa ne kaikki työvälineet, mitä me tarvitaan siihen asiaan. Ja siihen sisältyy tämmöiset asiat, että ylipäätään käyttäjätunnuksen pystyy tilaamaan etukäteen käyttäjän puolesta tietenkin, kun hän ei ole vielä palkkalistoilla, mutta myöskin nämä käyttöoikeudet voi tilata sitten etukäteen. Ja tässä kohtaa esimiehen hän pitäisi olla tämän suhteen valveutunut ja ajoissa, ettei käy sillä tavalla, että asiaa aletaan ihmettelemään vasta sitten, kun työntekijä on paikalla. Tässä nyt on puhuttu siitä, että kun perustetaan käyttäjätunnus tai tämmöinen käyttäjätili, niin hänelle tulee ne tarvittavat oikeudet, mutta sen lisäksi tässähän astuu myös sekin mukaan, että jos käyttäjä vaihtaa työtehtäviä, niin saadaan sitten hänen nämä käyttöoikeudet siirrettyä sellaisiin, että ne vanhat lähtee pois ja sitten saa ne uuteen työtehtävään tarvittavat roolit ja käyttöoikeudet sitten mahdollisimman helposti. Ja tämäkin tietenkin sitten helpottaa sitä siirtymistä, että olen kuullut kyllä tapauksia, että firmassa on ollut työntekijöitä, jotka on ollut 10-20 vuotta talossa ja vaihtaneet paljon tehtäviä ja heidän suustaan kuulee lauseen, että no, mulla nyt saattaa vielä ne admin-tunnarit tuohon palvelimeen olla, kun ne on multa aikoinaan jäänyt. Ja heistä henkilöstä varmaan itsestään voi tuntua kivalta, että pystyy tarvittaessa joku pikku ruuvauksen tekemään, mutta onhan tuossa kyllä sitten niinkin, että jos noita ruvetaan auditoimaan, niin ne auditoit on kyllä semmoisia kavereita, että niille on ihan turha selittää, että kun ne nyt on vain jäänyt. Että tällähän on niin kuin tärkeä merkitys myös näillä muutoksilla. Tuo on melko klassikkotapaus. Meikään tulee mieleen jokaisessa yrityksessä käyneen noin ainakin tähän asti. Mutta tähän oikeastaan voisin auttaa siinä lääkkeeksi, koska mainitsin tuossa aikaisemmin jo ja ideana siitä, että organisaation pitää miettiä, miten nämä asiat tehdään niin kuin läpi kaikkien palveluiden ja sen lisäksi vielä sitten niin kuin järjestelmäkohtaisesti pitää tietää, että miten kyseisessä järjestelmässä ja palvelussa asia järjestetään. Ja osan joukkoon näin yhteisiä työvälineitä mun mielestä kuuluu sellaiset työvälineet, joilla saadaan niin kuin läpinäkyväksi se, että ketkä tätä palvelua käyttää ja toisaalta taas kun mennään taas sinne admin-oikeuspuolelle, niin kenellä on admin-oikeuksia tämän kyseisen palvelun resursseihin. Olen tehnyt tämän itse konfiguraatiohallinnan keinoin yksinkertaisesti sillä tavalla, että ollaan määritelty tämmöinen configuration item kuin käyttäjäryhmä, joka on liitetty siihen palveluun, mutta myöskin sitten AD:sta tuotuihin tunnusryhmiin ja heidän tunnuksiinsa. Ja tällä tavalla on niistä koostettu, että ketkä tätä palvelua käyttää. Ja tähän kohtaan, koska viittaus on näihin AD-tunnuksiin, niin voidaan tuoda myöskin konfiguraation hallinnasta muuta tietoa näkyviin, muun muassa siitä, että missä organisaatiossa tämä henkilö on töissä, tai koska siihen organisaatioon on tullut muutoksia. Nämä on kaikki sen kyseisen hyvän konfiguraation keinoisen kyseisen henkilön attribuutteja, jotka voidaan
voidaan tässä kontekstissa tuoda. Ja esimerkiksi tämmöisellä järjestelyllä palvelun omistajalle voidaan viedä näytille, ketkä sitä palvelua käyttää ja mistä organisaatiosta ja koska he ovat viimeksi vaihtaneet organisaatiota, mikä huomattavasti auttaa sitten sitä järjestelmän omistajaa arvioimaan siitä, että pitäisikö kaikki nämä henkilöt olla edelleenkin käyttäjinä tai onko jotain, pitäisikö katsoa heidän käyttöoikeuksiaan. Käyttäjille sitä ei voi vastuuttaa, koska eivät he itsekään tiedä, mitä oikeuksia heillä järjestelmässä on. Mutta suurin piirtein tuon näköisillä keinoilla asiaan voidaan puuttua ja se on mahdollista päästä kartalle siitä, että myöskin tunnistaa näitä tarpeettomia käyttöoikeuksia. Jos tätä jaksoa nyt kuuntelee joku palvelun omistaja ja hän rupeaa nyt samalla miettimään, että vitsi, että noiden kaveritten jutut kuulostaa hyvältä ja tuommoinen olisi tosi kiva meille, niin mikä olisi tavallaan sellainen muistilista tälle palvelun omistajalle, että hän pääsisi alkuun tällaisessa niin kuin pääsynhallintaprosessissa? Että mistä asioista hänen pitäisi lähteä liikkeelle? No ensimmäisenä mä kysyisin palvelun omistajana siltä omalta organisaatiolta, että mikä on meidän yhteisesti sovittu tapa käyttäjille koskien kaikkia palveluita tehdä tätä asiaa. Että onko meillä joku tietty, onko meillä joku loppukäyttäjäportaalin lomake, jota käytetään kaikkien palveluiden käyttöoikeuksiin vai onko se sillä tavalla, että jokainen omalla tyylillään vai onko meillä joku identiteetinhallinnan työväline, jota pitäisi käyttää ja perehtyisin sitten tähän vaihtoehtoihin. Ja riippuen sitten mikä se vastaus olisi, niin ottaisin joko kiitollisena mietityt ohjeeni, mutta sitten tekisin jonkin verran sitä omaa työtä, mikä liittyy sitten omien käyttäjien tunnistamiseen ja toisaalta sitten niin kuin mun mielestä näkisin ohjeistamiseen, että vähän jos miettii, kun ne vaihtoehdot on niin erilaisia, että jos on joku identiteettihallinnan työväline, missä listataan käyttöoikeuksia, joita voidaan hakea, niin sitten tehtävänä on huolehtia, että se oma palvelu on esimerkiksi AD-tunnistuksen piirissä ja sieltä löytyy ne kaikki vaihtoehdot. Ja sitten tarvitaan vielä usein siinä tapauksessa se tietämys siitä, että millä perusteella käyttäjä valitsee mitäkin oikeuksia. Ja huolehtisin tässä kohtaa, että minulla on olen niissä kanavissa, mitä organisaatiosta löytyy ja sitten minulla on sitten se ohje käyttäjille, jota he voi noudattaa. Ehkä jopa proaktiivisestikin myöskin käyttäjille kommunikoituna. Ja huomioisin sitten, että olisi se organisaatiokohtainen tapa mikä tahansa, niin pitäisin niin kuin kunnia-asiana siitä, että ei ole mitenkään mahdollista, että joku antaisi minun järjestelmäni oikeuksia eri tavalla kuin minä olen sen itse päättänyt. Ja tiedän, että hyvä hallintotapa on siitä, että kaikki annetut oikeudet niin kuin jollain tavalla dokumentoidaan sillä tavalla, että niitä voidaan jälkikäteen katsoa, että mitä oikeuksia pyydettiin ja mitä annettiin. Ja siinä kohtaa käytännössä jonkinnäköinen tiketti on ihan paikallaan, että vaikka ei olisi erillistä identiteettihallinnan järjestelmää, jossa asioista jää niin kuin mitä pyydettiin ja mitä annettiin tyyppistä logia, niin ihan normaali palvelupyyntö, joka on luokiteltu käyttöoikeuspyynnöksi ja palveluun, niin on varsin toimiva ratkaisu sitten myöskin kaikkiin auditointiin liittyvissä tarpeissa. Kun ajatellaan tätä käyttöoikeuden hallintaa, niin näetkö, että onko haasteena, mikä useasti helpoiten voi unohtua, niin näiden käyttäjäoikeuksien lisäysmuutokset vai niiden poistaminen? Mä näen, että kyllä se poistaminen silloin, kun henkilö vaihtaa organisaatiossa tehtäviä, on se kaikista vaikein rasti. Lähestyn tätä asiaa siitä näkökulmasta, että oikeuksia ei tipahtele itsestään, joten ne on pakko pyytää. Jolloin kun ne on pakko pyytää, niin ne on myöskin siinä vaiheessa ihan luontaisesti helppo dokumentoida. Samoin sitten ehkä pieni riski on sitten siinä, että jos mietitään, että palvelussa on useita rooleja ja useita tietosisältöjä, niin sitten sen, että tarttuuko ihan täysin pääsynhallinnaksi vai pelkäksi palvelupyynnöksi sitten se, että kun käyttäjälle annetaan jotain lisäoikeuksia järjestelmän sisällä. Tämä on vaatii jonkin verran kuria ja viime kädessä se henkilö, joka palvelun puolesta niitä oikeuksia antaa, on viime kädessä vastuullinen siitä, että tieto jää sitten voimaan. Mä en ole myöskään huolissani siitä, että kun henkilö poistuu organisaatiosta, niin hänelle jäisi käyttöoikeuksia. Siinä kohtaa, jos käyttöoikeudet kuitenkin perustuu pääsyjärjestelmään tai palveluun perustuu AD-tunnukseen, niin sitten on poistuvan käyttäjän tapaa laittaa AD-tunnus lukkoon, jolloin pääsy estyy. Ja eihän nyt pitäisi olla organisaatiosta sellaisia palveluita, joita perustetaan SaaSiin ilman, että ne on niin kuin AD-tunnuksella yhdistetty, jotka on sitten täysin kaiken tämmöisen toiminnan ulkopuolella. Mutta mä yleisesti ottaen, kun me ollaan jo siinä tilanteessa, että se perustuu AD-tunnukseen se käyttäjien pääsy,
pääsy, niin en olisi sitä poistumisestakaan huolissani sen puolesta, että kun AD-tunnus lukitaan, niin sitten se pääsykin estyy ja sitten jäljelle jää vaan ne tutut asiat siitä, että no mitäs me tehdään näille keskeneräisille töille ja käyttäjädatalle täällä. Tuleeko sulla muuten mieleen tästä pääsynhallinnasta jotain sellaista esimerkkiä tilanteesta, jossa on meidän käydessä semmoinen vaikka niin kuin läheltä piti tilanne pääsyjen kanssa? Ei nyt tarvitse tietenkään mitään yrityksen nimiä sanoa eikä henkilöiden nimiä, mutta onko sulla jotain semmoista käytännön esimerkkiä, missä on vähän niin kuin viime hetkellä huomattu, että mitkä oikeudet tälle ihan jollekin perustoimistojamballe ollaankaan nyt myöntämässä? Kyllä mä näkisin tuollain yleisesti järjestelmissä, että tulee mieleen palveluhallinnan työvälineistä se, että esimerkiksi niin kuin ITSM-työvälineissä, niin ihmiset tarvitsee aika laajasti sitä tietoa, jotta ne pystyy tekemään asioita. Esimerkiksi siitä, että mitkä ovat palvelut ja ketkä niistä vastaa ja mitä resursseja ne käyttää, koska tätä hommaa tarvitaan ihan normaalissa palvelupisteenkin työntekijänä siitä, että tulee joku hälytys jonkin palvelimeen liittyen, niin mistä palvelusta on kysymys ja tähän kohtaan sitten niin kuin kaiken tiedon periaatteessa pitää olla sitä varten näkyvillä. Ihan tämän tiedon pitää olla saatavilla ihan yksinkertaisintakin käyttötapausta varten. Ja se, mitä ei ole ehkä mietitty siellä, mikä on oletusarvoisena myöskin näissä markkinajohtajatyövälineissä, on se, että kaiken tiedon pystyy lataamaan Exceliin ilman mitään rajoituksia. Ja tähän voisi ehkä joku tietoturvassa miettiä sitä, että pitäisikö tämmöisiä ominaisuuksia sitten disabloida, että käyttäjät eivät pysty käyttämään sitä export-toimintoa sille datalle sitten ihan vapaasti, koska itse näen sen ainakin niin kuin suurena riskinä, koska ihan niin kuin 10 minuuttia raportteja ja exporttia, niin tämmöinen, niin kuin, että järjestelmästä saa sen datan ulos tällä niin kuin näinkin yksinkertaisella tavalla, niin se on mun mielestä riski, mikä liittyy sen järjestelmän käyttöön, ei välttämättä käyttöoikeuksiin. Tuosta muuten kun sanoit, että näistä erinäköisistä myös markkinaa johtavista ITSM-työkaluista niin pystyy helposti lataamaan. Mä nyt en tiedä, kannattaa nyt nimillä sanoa, kun en halua antaa ladattua asetta lapsen käsiin, mutta sanotaan nyt vaikka näin, että pystyy hyvinkin helposti lataamaan isonkin määrän tietoja just vaikka niin kuin Exceliin. Ja jos haluaa tehdä kiusaa, niin senhän pystyy sitten lataamaan tuonne jonnekin Suomi24 tai vauva.fi, että katsokaapas tästä, että tässä on jonkun yrityksen tämmöistä dataa. Ja itse asiassa me ollaan myös mietitty ihan samaa, että huomattiin että tämmöinen lataaminen on hyvinkin helppoa ja se onnistuu käytännössä ihan peruskäyttäjäoikeuksilla. Että siihen ei tarvita edes mitään niin kuin tämmöisiä admin-oikeuksia. Ja pohdittiin just samaa, että onko se mahdollista niin kuin jotenkin estää tai ainakin rajoittaa, että ihan kuka tahansa niin kuin sitä ei voi tehdä, koska onhan toi tosiaan niin kuin tietoturvariski. Miten sitten, jos mietitään tätä pääsyhallinnan tulevaisuutta, niin miten sä näet, että pääsynhallinta kehittyy tulevaisuudessa, koska pelikenttähän muuttaa tällaiset niin kuin pilvipalvelut, automaatiot, zero trustit ja muut, niin miten sä ajattelet pääsynhallintaa vaikka 5 tai 10 vuoden kuluttua? Jos katsoo taaksepäin, niin ainakin siellä kohtaa niin ollaan tultu tämmöisestä täysin erillään olevista pääsynhallinnan asioista. Aikaisemmin oli järjestelmäkohtaisia käyttäjätunnus- ja salasana-asioita, niistä on menty sitten sinne AD-hen tai vastaavaan ratkaisuun ja sitten tuli SaaS-palvelut. Ja sieltä niin kuin selkeästi trendi on sitten se, että ne viimeisetkin palvelut sieltä, että niihin ei ole omia käyttäjätunnuksia, joita käyttäjä pystyy käyttämään sitten sen jälkeen, kun se poistuu organisaatiosta, niin ne hallintaa. Muutoin näkisin tuossa kohtaa, että nämä samat ratkaisut, että tämmöiset tutut ratkaisut, joiden päälle kaikki identiteetinhallinta ja lisäys, muutos ja poisto rakentuu, niin esimerkiksi käyttäjän tunnuksen osalta niin on näitä muutamia tuttuja Oktaa ja Microsoftin AD:tä, joiden päälle uskon, että ollaan menossa. Ja sitten säilyy entisellään miettiä siellä järjestelmän sisällä, kuinka se toimii ja miten siellä sitä pääsyä voidaan rajoittaa sitten käyttäjärooleittain. Ja siinä kohtaakin riittää vielä tekemistä. Jos tuosta nyt haluaa katsoa jotain semmoisia trendejä, niin mitä enemmän nämä järjestelmät ketterämmin juttelee keskenään, niin sitä enemmän mun mielestä tarvitaan sitä, niin kuin sitä käyttöoikeutta. Esimerkiksi tämmöinen agentti, kun puhutaan agenttisesta AIsta siinä kohtaa, että järjestelmät tai ihminen järjestelmän kautta pystyy käpistelemään ja hakee dataa jostain toisesta järjestelmästä niin kuin luovemmalla tavalla kuin aikaisemmin, niin kyllä se nyt mulle ensimmäisenä liittyy siihen hallintaan siitä, että no
kuinka jokainen mahdollisuus on mahdollisuus myöskin sitten sen datan vuotamiselle. Että miten, kun aikaisemmin on ollut tietyt integraatiot ja siihen liittyvät datakenttä ja roolimäppäykset, ja sitten nyt abstraktoidaan sitä asiaa viemällä se jonnekin agentin taakse, niin miten nämä käyttöoikeudet toimiikaan tässä kohtaa enää. Ja sekin ilmentää sitä samaa kysymystä, mihin mun mielestä kukaan ei ole pystynyt ratkaisemaan siitä, että jos AI:n suhteen, niin kuin sama tiedonhallinnan suhteen, että miten sama tieto voi olla sekä luottamuksellista, että se näkyy vain niille, keille se kuuluu, että sitten olla tiedossa, että semmoinen on olemassa ja sitten niin kuin palvella sitä tarkoitusta, että sen löytää sitten, kun tarvitsee. Siinä ne, mutta tässä kohtaa ehkä riittää vielä tämmöistä vanhan koulukunnan asiaakin siitä, että organisaatiot, mikä on se semmoinen käyttäjille sopiva tapa sekä käyttäjien tunnuksissa että administrator-tunnuksissa hakea niitä, saada niitä ja sulkea niitä ja sitten huolehtia se palvelukohtaisen sisällön rajoittaminen järkevällä tavalla, niin kyllä siinäkin saa helposti menemään organisaatiolla vielä sujuvasti seuraavat 10-15 vuotta yhdessä sitten näiden järjestelmien välisen juttelemisen oikeutuksien kanssa. Tästä on tosiaan niin kuin helppo ymmärtää se, että tämä pääsynhallinta on tosi niin kuin laaja asia, että tämä on pikkusen enemmän kuin se vaan, että laitetaan niin kuin rastiruutuun tai tehdään jollekin penalle käyttäjätunnus jonnekin palvelimeen, että nyt penaa pääsee sinne. Että itsekin kyllä muistan, että sanotaan nyt vielä joku 10-15 vuotta sitten, niin maailma oli hyvin erilainen tämänkin kanssa, että silloin kun uusi työntekijä aloitti, niin silloin oli järkyttävät tämmöiset niin kuin mailit-railit, mistä laitettiin niin kuin HR:lle viestiä ja kaikille näille esihenkilöille, tiimien vetäjille, että nyt järkätkää oikeudet kuntoon. Ja nyt kun katsoo kuitenkin, että on ihan työvälineitä, missä on niin kuin automaation myöten hyväksyntäketjuja ja muita rakennettu, niin maailma on kyllä mennyt paljon eteenpäin. Tässä on ollut tosiaan paljon asiaa pääsyhallinnasta ja jos nyt vielä otetaan tämmöinen lyhyt yhteenveto tästä pitkästä keskustelusta, mitä ollaan käyty, niin mitä tässä nyt ydinasioita voisi olla? No ainakin varmaan se, että määritetään esimerkiksi niin kuin roolit, kenenkä kuuluu päästä, mihin kuuluu päästä, kuinka näitä rooleja hallitaan, kuinka työntekijöiden tilanne, tai siis kuinka hallitaan sitä, että tulee uusi työntekijä tai työntekijä vaihtaa tehtäviä tai lähtee talosta, että saadaan nämä pääsyoikeudet pysymään siinä mukana. Sitten varmaan niin tämmöiset pääkäyttäjä eli admin-oikeudet on erittäin tärkeä asia, että niiden myöntäminen, että ihan kelle tahansa niitä ei myönnetä ja on kuullut tällaistakin, että joissain saattaa olla, että ne on tyyliin vaikka vuoden voimassa ja ne täytyy aina sen jälkeen uusia. Mitäs Lari ottaisit tähän lopputiivistykseen vielä? No mä lähtisin edelleenkin siitä, että organisaation pitäisi tuntea sen käyttäjän ja käyttäjän maailma ja miltä maailma näyttää hänen näkökulmastaan. Ja mun mielestä siitä lähtee sitten se suunnitelma siitä, että mikä on se ylipäätään se organisaatiokohtainen tapa hakea niitä käyttöoikeuksia ja miten mainitsemasikin uuden käyttäjän ja poistuvan käyttäjän prosessit hoidetaan. Siihen pitäisi löytää selkeästi semmoinen punainen lanka, että millä tavalla niitä pyydetään, että onko se läväyttää ne kaikki käyttöoikeudet valittaviksi ja sitten jollain tavalla opastaa käyttäjiä ja heidän esimiestä valitsee jotain vai olisiko sitten kuitenkin semmoinen, että kerro mitä järjestelmää pitää käyttää ja miksi ja sitten joko se asiantuntija taustalla tai sitten jatkossa AI jotain palvelun omistajan omasta tietämyksestä kertoo, että mitä oikeutta siihen kannattaa hakea. Ja sitten toinen mun mielestä tärkeä on se palvelun omistajan rooli. Hän vastaa sinne tiedon saatavuudesta ja siitä, että se on oikealle henkilölle oikein saatavilla. Siis tätä tarkoitin saatavuudella tuossa kohtaa. Ja siinä kohtaa pitää miettiä, keitä mun käyttäjiä on, mistä mun käyttöoikeudet haetaan, miten mä jaottelen ne eri rooleille ja sisällöllisesti ja miten mä myöskin sitten niin kun otan ne pyynnöt vastaan, hyväksyn ne ja toteutan ne. Et siinä ne tärkeimmät. Tämä saa kuulostamaan hirveän monimutkaiselle asialle, kun tätä tällä tavalla pohtii, mutta tässähän tosiaan niin käydään läpi kaikkea sitä, mikä tähän asiaan niin liittyy. Että tarkoitus ei ole tietenkään pelotella ketään ja saada ihmisiä ajattelemaan, että no en varmasti halua mitään pääsyhallinta, kun noin vaikealle kuulostaa. Päinvastoin, että tämän tarkoitus on helpottaa elämää ja tuoda niin jälki siihen, että mihin kukakin pääsee ja parantaa sitten tietoturvaa ja tuoda sitten tietenkin käytettävyyttä helppoa elämää käyttäjille. Tässä oli tämän päivän jakso ja ensi kerrallahan meillä on sitten vielä jäljellä noi palvelupyynnöt, eikö näin? Kyllä, niitä tulee lukumäärällisesti ehkä kuitenkin kaikista eniten tärkeä aihe. Kyllä, mutta kiitoksia kuulijoille. Toivottavasti olette tästä löytynyt jotain uusia ideoita ja toivottavasti saadaan teidät linjoille vielä sitten seuraavaankin jaksoon. Kiitoksia Lari tästä. Kiitos Pekka.